Kauppablogin katselijat. Minä olen Mikko ja tänään ollaan viimein pääsemässä avaamaan tuo meidän kotiottelut. Meillä on ensimmäinen kotimatsi tuossa tänään ja vastaan tulee Lehmon Pallo. Odotettavissa ihan mielenkiintoinen ottelu ja kuvaillaan vähän siitä valmistautumisia ja varmaan vähän peliäkin ja pelin jälkeen ainakin saadaan sitten vielä päävalmentaja mietteitä vähän matsista. Keli näyttää kääntyneeltä vajaan vuorokauden kestäneen sateen jälkeen jo vähän poutasempaan päin, mutta sitähän ei taas tiedä, mitä sieltä on taivalta illan mittaan tulossa. Mutta tästäpä suunnataan sitten jo itse kukin ajatukset tuonne keskuskentälle pelin äärelle ja katsellaan miltä näyttää Sapan kotiavaus. Tuomari jätetään ihan rauhaa. Samaa kuin viimeksi. Kyllä. Semmoinen ylipäätänsä semmoinen hirveä huutaminen nyt pois. Keskitytään pelaamaan. Kovaa mennään. Kaikki tietää, että kaikki yrittää parhaansa, niin sen mukaan mennään. Kukaan ei varmasti löysäile, niin ei tarvi ainakaan omille ruveta. Ja tehdään yhteiset. Ja vaikka pitkään näkee, jos joku löysäile, niin tulee. Näillä mennään. Kolmannen. Kovaa huutoa. Ykkö. Sitten kun mä olen vaan etukäteen. Miten muuta? En tiedä, se riittää. Ei haittaa itse, mulla on tällä puolella. Ei. Ai, kamera käy. Vastustaja tulee Lehmon Pallon Lehmosta. 9, Juuse Lukkonen, Rossi Lukkonenkin. 11, Tuomo Brylander, Aaris Molin. Eemeli ensimmäinen potku. Autopa. Lähellä oli. Ei. Mirro Seppälä. Saan Sapan pelipaajan. Kiitos. Täydennetään. Meillä on yksi loukkaantumisen takia pois. No, Andreas Joo. Miksi tuosta äsken? Tuli. No, on siinä joku. On tuo ihan semipaha. Ota pois se, mä haluun kuvaa. Ota pois. Otaan ne vaihtaa! Mennään näin. Noniin, Sapan päävalmentaja Mikko Seppälä. Nyt on kotiavaus taputeltu. Minkälaiset fiilikset jäi? Oikein hyvät fiilikset. Ennen kaikkea siitä, että meillä oli 200 katsoja. Se osoittaa sen, että Pieksämäkeläinen futis, vaikka onkin alasarja touhua, niin liikuttaa, koskettaa ihmisiä ja siitä ehdottoman iso kiitos. Iso kiitos Liukkosen Juusolle tänään, mahtavaa työtä molempiin suuntiin. Jakso puolustaa, teki voittomaali, 1-0 voitetaan peli, se on tosi tärkeä asia. Sen lisäksi Soisakosken urheilijoita, tai sieltä tullut meille, tämä Hannu Kirjavainen, niin keskentän pohjalla järjettömän tasainen pelisuoritus, katko hyökkäyksiä, teki sitä roolia, mitä coach käski tehdä. Näihin kahteen kaveriin äärimmäisen tyytyväinen, ottelun lopputuloksen todella tyytyväinen ja Sapa perheeseen, niin massiiviset peukut. Mites nyt tästä jatkossa? Nyt tuli kotivoitto ja seuraava matsi on vieraissa vielä ja seuraava kotimatsi on juhannustorstaina 19. päivä kesäkuuta. Mitä näihin seuraaviin viikkoihin kuuluu? Ja nyt me lähdetään Mobilityn kautta, että huomioon Mobility ja sitten joukkueelle annan maanantaiksi vapaa päivä. Meillä on ollut tosi tiukka ohjelma, me ollaan tehty paljon töitä, niin maanantai huilataan koko jengi. Se tekee ihan hyvää huilata, eli pelataan avoimet höntsät. Eli siis ei kokonaan olla pois kentältä, mutta huilataan silleen kovaa tekemisen suhteen. Keskiviikko, sitten taas pelivalmistavat treenit torstaina kukin kimppuun ja
oikeastaan tästä on hyvä jatkaa kolme viimeistä matsia, niin yksi päästetty maali kertoo aika paljon siitä, että maalivahtipeli toimii, puolustuspeli toimii. Hyvä, kiitoksia näistä mietteistä ja palataan päävalmentaja osioon sitten oman vlogin merkissä vielä. Yes, kiitoksia.